sitten kun meidän ruvettiin täällä kuljettamaan meidän vieraita, niin sitten se sammal kului tästä ja mentiin tästä suoraan, meni polku tonne ylös. Ja sitten kerran kun mä olin täällä ihan yksinään, niin oli hiukan satanut ja tässä näkyy pikkasen tätä kallion pintaa ja mä näin, että siinä on tommosia vesikuoppia ihan täynnä. No mä oon historiaa harrastanut koko ikäni, niin mä tiesin heti mistä on kysymys. Hiukan varovasti luudalla lakasin pois ja sitten mä soittelin. Mä olin hiljattain tullut silloin tuolta maakuntaliiton virkamiehenä, olin tullut tänne Kannistoon ja mä soitin sitten Turun yliopistoon historian laitokselle ja kerroin tästä ja sieltä tuli pari kaveria heti katsomaan ja he olivat hämmästyneenä. Ja silloin oli ilmestynyt Suurloimaan historian ainakin se eka osa. Ja miehet sanoivat, että nyt meni Loimaan historiankirjoitus uusiksi, että kun siinä sanoo sillä tavalla, mikä on vanha käsitys, että Loimaan seudulla ei ilmeisesti ole ollut rautakaudella, ehkä ei pronssikaudellakaan kovin paljon asutusta. Meillähän on hyvin paljon täältä tehty kivikautisia löydöksiä oikein runsaasti ja pikkusen jotain pronssikauden ja vähäisiä jäänteitä, mutta rautakaudelta ei mitään. Ja historioissa sanotaan, että ilmeisesti Loimaan seutu on rautakaudella ollut ympäröivien asutusalueiden eränkäyntialuetta ja täällä ei ole ehkä ollut vakinaista asutusta siihen aikaan. Mutta kun nyt löytyi näin suuri uhrikauppa-alue, niin se todistaa, että näillä tienoilla justiin on